Terve, muusikon arki. Puuseppä aina tarvitaan. Puuseppät sankin tärkeät on yhteiskunnassa. Ei yksin maailmassa, vaan myöskin taivaassa. Ei mitään voida aikaan saada ilman heitä. Sen tahdon tässä todistella ilman leikkiä. Jos elää, kuolla aiotaan, puuseppää silloin tarvitaan. Jos katse minne kääntänee, puuseppät töitä aina näe. Puuseppän rouva voipi olla onnellinen, vapaana huolistaan, nauttia onnestaan. Hän lastua on roskia, on aina kotona. Ei kahvipoita tarvis mennä kaukaa hakemaan, vaan rouvaa, jos ei lasta saa. Surrut se puusta sorvataan, ei se itke eikä telmikään, eikä tahraa papan pöksyjä. Kun sallimus on kutsuu piksun pois täältä maan, sinä vaihut kuulemaan ja matkustan maailmaan. Luule, että kaipaat sinne arkikamppeissa, leveissä sankarihousussa ja karvalakissa. Puuseppä silloin tarvitaan matkalla miestä laittamaan, laudasta takki päälle vanhe, sitten kelpaa maailma, puuseppää aina tarvitaan. Huolistaan. Tärkeää. Tuli vielä biisejä. Aavamereen tuolla puolen jossakin omaan, missä onnen kaukoranta laineli plattaan, missä kukat kauneimmat luo aina loistettaan, siinä huolet huomisen voi jäädä unholaan. Oi jospa kerran sinne satumaan käydä vois, niin sieltä koskaan lähtisi linnun lailla pois. Vaan siivetönä en voi lentää vanki olemaan. Vain aatoksi mikauasen tää sinne käydä saan. Lennä laulu sinne, missä siintä satumaa. Sinne, missä mua oma armain odottaa. Lennä laulu sinne lailla linnun liitävä. Kerro, että aatoksissain on vain yksin hän. Oi jospa kerran sinne satumaan käydä vois, niin siltä koskaan lähtisi en linnun lailla pois. Vaan siivetönä en voi lentää vanki olemaan. Vain aatoksi mikauasen tää sinne käydä saa. Oi jospa kerran sinne satumaan käydä pois, siltä koskaan lähtisi en linnun lailla pois, vaan siivetön.
Hedönnä en vanki olemaan, vaan aatoksi kauas sen sinne käydä saan. Joka päivä mä aamusta iltahan käyn kuin ottaen ihmettä vaan. Ja pilvien portailla onneni näy yhä uutena luokseni saan. Alla on eriä mun portin kauas kansas koitin armain mun ystäväin. Siksi on mä suruinen, kun sua nyt muistelen, niin paljon meni kanssas kaunista pois. Siksi on mä suruinen, kun päivä huominen, niin toisenlainen mulle olla nyt vois. Ne kulkevat unikuviin edessään vieläkin. Nuo hetket niin kerran yhdessä vietettiin. Siksi on mä suruinen, kun sua nyt muistelen, niin paljon ehdit antaa onnea vaan. Siksi on mä suruinen, kun sua mä muistelen, niin paljon ehdit antaa onnea vaan. Muistoja Pohjolasta vielä. Rakkaana säilyrinne sain, muistat kauniin kotimaan. Tai josta sen ja yötä vaikea muistelemaan ainiaan. Kanssani siellä taistellen kest kaikki jo voiton toi. Sankarten heimoa raatain on, mutta en kosnaa voi. Rakkaana säilyrinne sain, muistoon kauniin kotimaan. Päivästä sen ja yötä vaikeaa muistelen ja aineaa. Kanssain siellä taistelen kest kaikkea voiton vai. En raatea unhoitta en kosnaa voi. Puusepät sankeen tärkeät on yhteiskunnassa, ei yksin maailmassa, vaan myöskin taivaassa. Ei mitään voisi aikaan saada ilman heitä, sen tahdon tässä todistella ilman leikkiä. Jos elää kuolla aiotaan, puusepät silloin tarvitaan. Jos katses minnet kääntäneet, puusepän töitä aina näin, puusepät. Rouva voipi olla onnellinen vapaana huolistaan, nauttia onnestaan. Hän lastoja roskia aina kotonaan. Ei kahvipuita tarvis mennä kaukaa hakemaan, vaan rouva jos ei lasta saa, surut sen puusta torvataan. Ei se itke eikä tehdä mikään eikä tahra papapöksyjä. Kun salli mussun kutsuu pois täältä päältä maan, sinä vaivut kuulemaan ja matkustaat manalaa. Luule, että kelpaat sinne arkikamppeissa, leveissä sankarihousussa ja korvalakissa. Puusepät silloin tarvitaan matkalla miestä laittamaan, laudoista takki päällä maan. Näin sitten kelpaa manalaan. Puusepät sankeen tärkeät
on yhteiskunnassa, ei yksin maailmassa, vaan myöskin taivaassa. Ei mitään voida aikaansaada ilman heitä, sen tahdon tässä todistella ilman leikkiä. Jos elää kuolla aiotaan, niin puusepät silloin tarvitsa. Jos katseet minne kääntää, ne puusepät töitä aina. Puusepät, rouvat voipi olla onnellinen, vapaa huolistaan. Nauttia on onnestaan. Älä lastoja roskia aina kotona. Ei kahvipöytää tarvitse mennä kaukaa hakemaan, vaan rouva, jos ei lasta saa. Surrut sen puusta sorvataan, ei se itke eikä telmikää, eikä tahra papan pöksyjä. Kun sallimus sun kutsuvi, pois täältä päätä maa, sinä vaivuit kuulemaan. Ja matkustaat manalaa, luulen, että kelpaat sinne varkan pesaan. Leveissä sankarihousussa ja karvalakeissa. Puusepät silloin tarvitaan, matkalla miestä laittamaan. Laudoista takki päällä maan, näin sitten kelpaa manalaa. Hirsi poika sydämeen, kylkee koivu puu, rakkauden kestävän. Poika sydämeen, kylkee koivu puu, suolemmin kuin järjettömä oisin, sua kuunnellami voisin. Kui syömeni lyö, ja päivin unessa iltaisin, oi rakkain. Huolemmin kuin järjetömä oisin, sua kuunnellami voisin, kuin syömeni lyö. Hyvää kesää Suomi ja kiitos porilainen yleensä, kun käytte meidän metallitehtävä Vetsion keikalla. Hyvää vointia jokaiselle. Nähdään. Moi. Terveisin muusikko.